Morjesta! Eli tänään olisi tarkoitus unboxata näytöohjain. Ja näytöohjaimena meillä on täällä Asusen ROG Strike GeForce RTX 3080. Pitäisi olla hyvä. Tämän täytyy olla hyvä. Et jos tällä ei lähde, niin ei lähde millään. Ennen kuin lähdetään aukaisee, niin käydään pikkasen speksejä läpi tästä näytöohjaimesta. Eli kyseessä on Asuksen RTX 3080, niin se lippulaivamalli. Eli tää on se niitten kaikkein paras 3080. Ja kyseessähän on White Edition. Valkoinen malli. Se on kauttaaltaan valkoinen. On komia. On muuten hieno. Joo, no se vähän riippuu, että kummasta tykkää, mutta yleensä kun niin koneessa on sisällä mustia osia, niin sitten kun nakkaat valkoisia osia sinne, niin saadaan sitä kontrastia, niin sehän näyttää hyvältä. Eihän sitä voi kieltää. Komiahan se on. Tää on rajoitettu erää tää White Edition, niin siinä mielessä se pitää aina olla se White Edition. Videomuistiakortista löytyy 10 giggaa GDDR6X. GPU-peruskellot tässä kortissa on 1440 MHz ja tää on vielä tää OC-malli, niin tässä on sitten 1935 MHz. Eli on ylikellotettu jo valmiiksi. CUDA-ytimiä tästä kortista löytyy 8704. Oho, niitä on paljon. Joo, se on paljon. Se on paljon. Pyörii Premierekin ihan kohtuullisen hyvin noilla CUDA-ytimillä. Liitännät HDMI 2 paikkaa, display 3 paikkaa. Maksimiresoluutio on 7680 kertaa 4320. Mikä se semmonen on? No sehän on se kuuluisa 8K. Siis 8K. Ihan oikeasti. 8K, kuka semmoista mukaan käyttää? Voiko olla? Kyllä, näin se on. Mutta 4K-pelaaminen niin sujuu tällä kyllä ihan loistavasti. Mutta tuohon 8K niin 8K. 3 tuuletinta löytyy ja tässä on vielä sille, että tämä keskimmäinen tuuletin pyörii eri suuntaan kuin on 2 muuta. Joten se ilman turbulenssi on pienempi, niin pysyy sitten lämmötkin kurissa. Tässä on vielä sillä, että kun lämmöt on alle 50 astetta, niin se pysäyttää kokonaan nuo tuulettimet, niin ei sitten lähde siitäkään ylimääräistä ääntä. Nvidian DLSS löytyy myöskin, ja se on siis tämmönen tekoälyrenderöintitekniikka. Kyllä, semmonen löytyy. Niin hauskalta kuin se kuulostaakin. Eli se mahdollistaa sitten niinku todella hyvän suorituskyvyn kuvan laadusta tinkimättä. RGB LED-valot löytyy. Totta kai pitää olla RGB. No se tietenkin, sehän näyttää vähän kivemmältä, kun voi vähän säätää valoja siinä. Sitten jos on punainen valo, niin saa vielä enemmän tehoa. No ei siitä kyllä enemmän tehoja saa, mutta voi laittaa mieluisan värin, mistä itse tykkääkin, ja saakaa se pois päältäkin, jos ei halua semmoista sirkusta siihen. Nvidia Apere-arkkitehtuuri, toisen sukupolven säteenseurantaytimet, kolmannen sukupolven tensorytimet. Kyllä lähtee. Todellakin nimittäin ilmaan tämä kone. Tässä on myös tuo LHR, eli tää on louhintarajoitettu. Se puottaa tehot puoleen, jos täällä alkaa louhin kryptovaluuttaa, eli siihen hommaa tätä ei kannata käyttää. Mutta tällä kannattaa tehdä kaikkea muuta jännää. Joo, ei muuta kuin lähdetään aukaiseen. Kattoo mitä siellä on sisällä. Meinasin unohtaa kokonaan, että täällä tarvii jonkun teräasse. Eihän sitä nyt muuten saa auki. Katanalla. Se olisi entinen se kortti. No niin, lähdetään katsoa mitä tästä löytyy. Täältä tarvii ainakin tarrat auki. Chiups. Nyt on kulmista tarrat auki. Ei muuta kuin läpäät auki. Taisi jäädä tänne tämä näytöohjaaja. No. Tällä ei varmaan tehdä mitään. Teillä voidaan heittää pois. Tämmönen kotelo. Aha, tämmösiä. Tää on ihan järkyttävä kokoinen. Mahtuukohan tää koneen sisälle ollenkaan? Katsokaa. Tämmönen joku pikku pussukka. Täällä on rahaa, kolikoita, almuja. Ei oo todellista. Pikkusen on nätti sormus. Tää on kyllä meikä sormus, mulla on ne 2 sormia täällä. Pikkusen isolle. Joo, ei oo ihan meikä sormen tehty, mutta on muuten komii. Painaakin aika paljon. Sitten täältä löytyy tarroja, jolla saa sitten kaapeleita hallintaan.
Sitten itse kortti. Tule pois sieltä! Tule pois sieltä! No. Miksi et tule? Oh. Tää on oikeesti aivan järkyttävän kokoinen. En mä ajatella, että se ihan näin jööti on. No, otetaanpas auki. Noin. Sitten voidaan vähän kattoo mitä siellä on sisällä. Tämmönen. On aika komia. Täytyy sanoa, että on kokoa. Sitten täällä on joku tämmönen. Täältä paketista avainperää tämmönen mitta. Okei. Keräilykortti. Jännittävää. Täälläkin tämmönen vähän siis oikeesti tää on niinku aika paksu tarra. Siis. Sitten täällä on niinku perus. Kiitos kun nostit tämän ja sen semmoista ja sitten löytyy tää sama asennusmanuaali. Semmonen, ei täällä mitään muuta oo sitten kuin tuota vaahtomaa. Tämmönen oli RTX 3080 White Edition. Kiitos kun jaksat katsoa video ja nähdään taas seuraavalla videolla. Se on moro!